Mä oon Marja ja tässä on mun heppani Konsta. Konstalla tuli jalkavamma viime syksynä ja oli puolen vuoden sairasloma ja sitten mun ystäväni suositteli Back on Trackin tallisuojia ja minä lainasin niitä vähäksi aikaa ja totesin ne tosi hyväksi ja ostin sitten omat ja kontrollikäynneissä lääkäri totesi, että jalka on parantunut tosi nopeasti ja tosi hyvin. Et suosittelen tallisuojia ja sitten ollaan käytetty niitä ihan kuljetussuojina, että toimii todella hyvin. Et en ole hommannut muita kuljetussuojia sen lisäksi.